Ja niin hyvät katselijat, tällä kertaa meillä on täällä mukana Esko Roini. Kaikkihan tietävät, että hän on hyvä näyttelijä, mutta harva tietää, että hän on myöskin hyvä laulaja. Mutta koska minä sen tiedän, niin nyt hän on sen takia juuri täällä. Ja nyt aluksi sinulle pieni kysymys, oletko sinä koskaan aikaisemmin esiintynyt televisiossa? Olenhan mä paljon esiintynyt. Ai olet? Olen. Ai ja so. Missä ohjelmassa? No muun muassa sellaisessa kuin Merirosvo Radio. Anteeksi, mikä radio? Merirosvo Radio. Merirosvo? Merirosvo. Ai. Ei, mutta eikö se ole niin kuin tavallaan lain mukaan kielletty kaikki Merirosvo? Nyt sä vähän tajusit väärin, kato. Siis se ohjelman nimi on Merirosvo Radio. Ahaa, että on niin kuin leikkiä vaan, että se niin kuin oikeasti ei ole mikään Merirosvo. Joo, ei. Niin, mutta kuule, mä kysyn, olko sen televisiossa, eikä radiossa. Että... Ei, kun tää on just televisio-ohjelma, mutta sen nimi on vaan siis Merirosvo Radio. Ahaa. Että ei se niin kuin radiossa silti. Se on niin kuin, tavallaan niin kuin radio-ohjelma, joka tulee televisiosta. No ei sit sentään, kyllä se niinku televisio-ohjelma on. Joo, mutta nykyisiä on just semmoista hyvin paljon, että pääsee radio-ohjelmaan, että niinku keskustelut sun kaikki. Mutta onko tämä niinku, mikäs dokumenttiohjelma, mikä tämä on tämä? Ei, kun se on viihdeohjelma. Semmoinen huono? Ei, kun hyvä. Ai hyvä viihdeohjelma. On hauska. Vai niin, hyvät katsojat, tämä on esiintynyt aikaisemminkin hauskassa televisio-ohjelmassa kuulemma. No niin, okei, tässä on muuta mukana tässä. No siinä on Lastomäki ja Kinnusehäs. Lastomäki. Jaso. Se on Leo Lastomäki. Hän näyttelijä siis. Sehän on elokuvissakin. Jaha, vai niin. No niin, sillä tavalla. Ja nyt... Kuule, hei, anteeksi. Anteeksi nyt, kun mä kysyn, mutta kun mä en ole koskaan tullut ottaneeksi selvää, että mikä sun nimi on? Hyvä on, voitit, ole hyvä. Vain pieni kansa. Vain autius letti puu.